joo. Ei rakkautta saa vaihtaa huumeisiin tai pelaa. En tykkää pelistä, missä joku voi delaa. Rakkautta huumeeseen aina vähemmän kuin rakastavaan sieluun. Niin. Välillä toivon, että tukehut aineisiin sun nielu. Etkä nää saa lentää tollain, lennät kohta pilven reunalla. Jumalat ja saatanat henkimaailmasta näki, että matelan keulalla. Mä vahvistan apulannan sanomaa, että te meidän tunteita vaihda huumeisiin. Muuten ei potilas kuule itseä, mitä tahtoo sanoo elämänsä huumeisiin. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Joku piispa vielä löysi mua ylempää Jumala, mut kuinka voimakkaan? Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan Jare tiedot, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista Jumala kieltä sekä saamea ja latinaa. Oli sekin lento, missä matella johti ja levyt möi platinaa. Siellä ne möi platinaa muuta, juu, ne möi. Alfa Omega ei seiso mun edessä. Sitä paitsi se on yks äijä, se pitää mun timanttia kädessä. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Mitäs henkimaailmassa sanotaan piristä? Muututkin ilkeeksi ja ahneeksi, kuka täällä on sit se, joka pelastaa liristä? Niin, pelastaa sitten, hä? Ne on piikkejä, mitkä sai mut puhuu pahaa. Ja suuttumus siitä, kun ne haluu multa vaan rahaa. Anteeksi silti. Mua ei kiinnosta mikään huumeisiin liittyvä pätkääkään. En haluu enää hoivaa, douppaavaa muijaa tai velkasta jätkääkään. Niin, anteeksi, mä oon ollut sellainen myös. Se käsitys ihmisyydestä ja mielen rakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus kuin miltä se tuntuu meillä. Niin on. Tuntuu. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Rahallisesti en pelasta enkä myy sulle huumeita. Tollaset palvelukset on muiden äijien kuumeita. Suomen tuhansista artisteista harva pääsee sinne. Itelläni heitän tän, ettees muista minne. Sori, mut en voi sulle studio tai sopparia tarjoilla. Mä itekin liikun tässä ihan hämärän varjoilla. Mut sä saat se ehkä joskus. On vähän koukussa vauhtia jo ja tähän elämään. Selviin aina takas jaloilleni ja mun heittereitä hämään. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Fiiliksi. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisosissa. Niin näkee, niin. Ja kyllä matela Jumala maailma voittaa hyvyydellä. Petojen henget pahatkin. Yks niistä koetti ottaa multa järjen rahatkin. Niin ottikin vähän, mut soin takaisin ne itelle, niin. Niin, mitä peliä? Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman katot toisin deeleissä kuin kännisosissa. Joo, se on semmonen silmä, minkä saa auki, tiiätsä? Joo, meditoi hei vielä vähän, löydät sen. Niin, ja levitoi kans. Suhteissa mulla aina vaan käy näin. Kuka silti oli se, joka käänsi mun ristin väärin päin? Hei, niin ei tehdä. Niin, tollasin. Vaarallista, lopeta.